Eli jumppapallo keskikropan aktivoimiseen. Kahden jalan rullaus. Varpaat pallolla. Ja viiden jälkeen vaihdetaan yhdelle jalalla sama. Voitte vaihtaa. Ja jalanvaihto muutaman jälkeen taas. Hyvä. Ja sitten rullataan kiertäen polvet kohti kyynärpäätä. Reilusti kiertäen. Ottakaa seis. Eli rullaus kiertäen kahdella jalalla ja sen jälkeen haastavimpana yhdellä jalalla. Kokeilkaa sitten yhdellä jalalla, jos ei onnistu, niin jääkää jähmettykää, rauhoittukaa. Yhdellä jalalla jo vaikea liike. Hyvä, otetaan se. Eli jalat pallolla kiertäen. Eli pallon kuljetus. Jalkoja koukkuu vetämällä. Tasapainolla. Mutta yritetään liikuttaa sivussa, sitten Essun taas yrittää. Just noin, päätet on. Ja tuo etu vaan takaisin, jos siellä tippuu. Niin. Eli keskikroppan hallinta, liikuta palloa. Kun löytyy juoni, niin sitä pystyy pyörittämään. Ja takaisin saman tien, kun tippuu. Niin. Joo. Tämä on hyvä. Siis aina kun on useampi tekemässä, niin siellä nähdään sitten kuinka oikeasti millä se näyttää. Se näyttää sellaiselta, joka on tehnyt enemmän, niin vähän laajemmalta. Ja Essi, aluksi voi olla kädet kanssa pallolla. Eetulla ei ole kädet pallolla, mutta voit löydä tasapaino. Ekaksi löytää tasapaino ja jalat vähän leveämmälle. Sä pysyt niin kuin palloon jalko välissä ja sitten kädet kanssa pallolle pikkuhiljalleen. Hyvä. Ja polvillaan pallon liikuttelu. Tasapaino on haku ja pallon liikuttelu, kun juoni löytyy. Helpotettu versio on kädet pallolla, ja kun tasapaino löytyy, niin... Ei mitään, pidä vaan kädet pallolla, tulee hyvä, tulee kaksi, kumpikin versio samalla. Voi alkaa. Lantion nostot. Takareisi, pakaran sen liike kahdella jalalla, lantion nostot. Ja kokeilkaa sitten, pysyykö tasapaino yksi jalka, vapaa jalka koukussa sitten. Hyvä. Yhdellä jalalla muutama nosto peräkkäin ja sitten vaihto. Eli yhdellä jalalla huomattavasti tehokkaampi liike. Lantio korkealla, vapaa-ajalan polven tuonti sinne. Eli takareiden pakaran seudulle, hartiat pallolla, rullailut, lantio ylhäällä. Kokeile rajat, kuinka pitkällä pystyy käymään. Hyvä. Kyllä. Nyt saatiin viimeinen tällainen tilpi.